Mä aavistan, hän hellä on. Hän yllättäen onkin vastustamaton. Mä ihastuin eilen hän, en vielä tiennyt hänestä saan ystävän. Hän hymyillen mua katselee, ja kun hän koskettaa mua käsi värisee. Se totta on, hän hymyilee, hän minut katsellansa täysin vangitsee. Uutta ja ihmeellistä, kuka tiennyt ois näin, että taivas niin, ei tiennytkään, ei kukaan niin, nyt että siinä noinkin hyvin viihdytään. Se kovin kummaa, me katsomme nyt päivän kaks, jos vaikka suhde tulis vielä rakkaammaks. Kumpanoiden suhde tulis vielä rakkaammaks. Mitä? Voi kumpa suhde tulis vielä rakkaammaks. Kerro nyt äitis.